Ja täällä Helsingin tiedekulmassa meillä on tosiaan keskustelussa mukana Helsingin yliopiston tutkijat Veikko Isotalo, Jenni Karimäki ja Helsingin Sanomien toimittaja Marko Junkkari. Otetaan taas sitaatti. Tällä kertaa politiikasta.fi-sivustolle on kirjoittanut henkilö nimeltä Jenni Karimäki ja päivämäärä on 25. maaliskuuta 2019. Sitaatti kuuluu näin. Median markkinoituminen ja politiikan medioituminen on johtanut puoluelehdistön alasajoon ja pakottanut puolueet ja poliitikot sopeutumaan median toimintalogiikkaan. Aloite- ja agendavalta on karannut yhä enemmän medialle ja viestinnän ammattilaisille. Tulevaisuuden visioinnin sijaan puolueiden aika kuluu sammuttaen milloin mistäkin syystä syttyneitä tulipaloja. Haluatko, Jenni, vähän avata tarkemmin tätä varsin synkeää kuvaa siitä, että mihin politiikka ja jotenkin tällainen niin kuin poliittinen ohjelmatyö on Suomessa luhistunut? No tässä tietysti tämän kirjoituksen taustalla oli ennen edellisiä eduskuntavaaleja tämmöinen niin kuin puolueiden historia ja puolueiden tulevaisuutta luotaava juttusarja. Ja tässä sitten niin kuin näkökulma on siinä, että tämmöinen historiallinen pidemmän aikavälin näkökulma siihen, että no esimerkiksi mun mielestä tämä niin kuin puoluelehdistön alasajo ja lakkauttaminen siinä laajuudessa, johon niin kuin vuosikymmeniä totuttiin. No, siihen on monia syitä, mutta ehkä mä niitä lähden niin kuin juurta jaksain avaamaan. Mutta se, mikä niin kuin on semmoinen konkreettinen tämän niin kuin aloite- ja agendavallan osalta, on se, että puolueet menettivät näiden niin kuin monilla puolueilla hyvin laajalevikkisten puoluelehtien niin kuin myötä kanavan, jossa ne saattoivat täysin itse, täysin omista lähtökohdistaan kirjoittaa sellaisia asioita, jotka niin kuin kertoivat siitä, mitä tämä puolue ajattelee ajankohtaisista asioista, ohjelmakysymyksistä, aatteesta. Ja nyt kun tämä ei siinä mittakaavassa, toki puolueella edelleen on lehtiä, mutta niiden mittakaava on huomattavasti pienempi kuin historiassa aikanaan. Niin se, että nyt sitten poliitikot, varsinkin vaalien alla, niin hehän kilpailevat siitä, että kuka pääsee Helsingin Sanomien tai minkä tahansa muun kaupallisesti toimivan median sivuille kertomaan sen oman näkemyksensä. Ja silloin tietysti se ei enää ole pelkästään sen poliitikon vallassa, että mikä se on se asia, vaan siellä on aina se journalistinen harkinta, joka tekee sen valinnan, että mistä asiasta kirjoitetaan. Ja se tietysti tavallaan se niin kuin rajoittaa sitä, että poliitikko joutuu miettimään, että millä kulmalla hän nyt sitten pääsisi sinne mediaan. Ja se tavallaan kaventaa sitä niin kuin käsiteltävien asioiden laajuutta ja alaa. Et se väkisinkin näkyy siinä, että sit mietitään, mikä myy, minkä mä saan myytyä sille toimittajalle, minkä Marko ostaisi, minkä jutun, mikä kiinnostaisi lukijoita, mikä olisi semmoinen kulma. Eikä voida enää tavallaan niin kuin laaja-alaisesti kirjoittaa kaikesta, mikä puolueen mielestä on esimerkiksi relevanttia. Miltä Marko kuulostaa? Onko niin, että kohta puolueohjelmiakin tehdään Marko Junkkaria varten? No tavallaan se asia on just noin, mutta toisaalta se ei ole yhtään noin. Tässä on kumminkin, niin kuin, mä niin mielellään ajattelisin, että me täällä mediassa niin kuin ollaan se portinvartija ja myös päätetään, että ketkä pääsee, niin kuin mistä asioista keskustellaan ennen vaaleja ja näin, mutta eihän se tavallaan, kyllä sosiaalinen media on muuttanut tämän ihan täysin, että se on tämmöinen munakana kummallinen sotku, että poliitikko myös pääsee suoraan kansalaisten ja kannattajiensa niin kuin eteen siellä Twitterissä, ja sitten taas me media katsotaan, että nyt taas se poliitikko X twiittaa jotain, ja sitten soitetaan silleen, että tässä tulee semmoinen kierre, mutta musta se aloitevalta ei kyllä enää ole niin yksilitteisesti medialla kuin se joskus aikaisemmin oli. Mutta tuosta mä oon ihan samaa mieltä, että puoluelehtien niin kuin alasajo on kaventanut tätä keskustelua, mutta mä en myöskään, että se valta olisi siirtynyt täysin meille, niin en mä ihan sitä usko. Ei se täysin ole siirtynyt tietenkään medialle. Kyllähän puolueet edelleen tekevät niin kuin
eriasteista ohjelmatyötä, mikä puolue enemmän ja mikä vähemmän, ja totta kai se on se, mistä niin kuin generoidaan se niin kuin puolueen linja ja tämmöinen, että eihän se tietenkään niin ole, että se olisi niin kuin nyt jotenkin puolueet, vaan se ei olisi kädet pystyssä tuolla avuttomina ja olisi, että voi voi, kun ei me mitään voida tehdä, totta kai ne tekee, mutta se, on, se niin kuin maisema on hyvin erilainen tänä päivänä kuin mitä se oli vaikka 70-luvulla tai 80-luvullakaan. Mitä? Joo, Veikko, niin, oli hyvä. Varmaan laskevat jäsenmäärät puolueella tässä taustalla, että siis meillä on vain muutamia puolueita Suomessa, jossa jäsenmäärät on kasvanut, oliko se vihreät ja perussuomalaiset. Vasemmistoliitolla on kai nyt stabiloitunut, mutta sitten muilla puolueilla jäsenmäärät tippuu, ja tietysti se heijastuu sitten puoluelehtiinkin. Mutta eikö tässä niin kuin, eikö tämä liity tämmöiseen puolue- tai politiikan henkilövetoistumiseen aika vahvasti, että etenkin tämä, että jos pitää saada sitä näkymää esimerkiksi mediassa tai sitten sosiaalisessa mediassa, niin molemmissahan kuitenkin aika vahvasti sitten aina se joku politiikan tekijä, siis yksilö siinä edellä, jolla sinne tullaan. No, iso muutos on myös se tavalla, miten politiikan uutissyklit, miten ne on nopeutuneet. Yhden iltapäivän aikana voidaan käydä montakin kohua jo läpi, ja se tapahtuu lähinnä siellä somessa. Ja mun mielestä tässä on niin kuin vähän, että kyllähän nämä poliitikot käyttää sosiaalista mediaa osa taitavammin, osa vähemmän taitavammin, ja se aloite valtamusta kyllä on nyt taas ehkä palautunut jopa enemmän poliitikoille sen somen takia, mutta se on sitten taas hauska huomata, että niin kuin tavallaan se somekohu tai someriita tai aloite muuttuu todellisuudeksi usein vasta sitten, kun Ilta-Sanomat tai joku niin kuin bongaa sen ja nostaa sen niin kuin tavallaan sinne verkkosivulle. Se on myös edelleen ne poliitikot kyllä haaveilee siitä, että pääsisivät Hesariin tai Iltikseen tai Iltalehteen tai johonkin. Et se on kumminkin niin kuin, meillä on sitä porttivartiovaltaa, mutta se on vähän erilaista kuin ennen. Mm. Tietysti tässä henkilöitymisen kautta tulee myös sitten se, että jos katsotaan puolueita itseään, että mihin se valta tavallaan puolueissa ja niin kuin siellä yhteisössä on siirtynyt, niin kyllähän se on tällä samalla 30-40 vuoden syklillä niin siirtynyt puoluetoimistoista voimakkaasti eduskuntaryhmiin, ministeriryhmiin, siihen joukkoon, joka kerääntyy näiden avustajakuntaan. Ja tähän eli että tavallaan se, mikä ennen monessa puolueessa oli ne voimakkaat puoluesihteerit esimerkiksi, jotka muokkasivat ja rakensivat puolueen linjaa, ja puoluetoimisto oli se moottori, joka niin kuin piti yllä sitä, myös sitä niin kuin poliittista aatteellista keskustelua ja linjanvetoa, niin se on siirtynyt hyvin voimakkaasti näiden niin kuin aktiivisten toimivien niin kuin poliitikkojen käsiin. Ja tämä tietysti sitten näkyy juuri näissä, mitä Marko kuvasi, tätä somen niin kuin sitä, että taitavat poliitikot pystyvät sitten käyttämään sitä valtaa, niin kuin agendavaltaa ja aloitevaltaa siellä, ja sitten niin kuin muuhun myös, että kyllä tässä paljon on muuttunut. Mä voin ehkä vielä avata tuota henkilöitymistä siitä näkökulmasta, että sitäkin on niin kuin monenlaista, että me voidaan katsoa tällaista niin kuin presidentialisaatiota, jossa niin kuin henkilöityminen tapahtuu niin kuin puolueiden just niin kuin yksittäisille, vaikka puheenjohtajille. Niistä tulee sellaisia vetovoimaisia henkilöitä, jotka sitten ne on mediassa koko ajan näkyvillä ja on puheenjohtajatenttiä ja näin. Tai sitten se voi olla myös sellaista desentralisoivaa henkilöitymistä, jossa valta jakautuu, tai huomio myös jakautuu sitten niin kuin jokaiselle ehdokkaalle, jotka on siellä listoilla. Ja jos me ajatellaan, että sosiaalinen media varmaan on sitten enemmän sitä desentralisoivaa siinä mielessä, että se avaa niin kuin jokaisellekin ehdokkaalle, jolla ei olisi mitään vaalibudjettia, niin väylän niin kuin sosiaalisessa mediassa saada näkyvyyttä. Ja kansainvälisesti, jos me katsotaan, niin tämähän on niin kuin ollut sellainen nouseva ilmiö ympäri Eurooppaa ja ympäri maailmaa, että on niin kuin herätty siihen, että politiikka on nyt alkanut henkilöityä, ja just se sosiaalinen media on ollut siinä taustalla, vaikka niin kuin tällaiset on ollut Ruotsissakin, jossa siis on käytössä sellainen vaalijärjestelmä, joka ei tue sellaista henkilöitymistä, kun taas meillä on tämä niin kuin perinteisesti hyvin henkilövetoinen järjestelmä, just johtuen tästä avoimesta listavaalista. Voisin vielä, mitä Jenni sanoi tuosta. Joo, mä oon ihan samaa mieltä, että Suomi on kyllä tässä tavallaan henkilöitymisessä niin kuin vähän poikkeus, koska meillähän on molemmat, listavaali ja henkilövaali. Mutta vielä tuosta niin kuin ohjelmatyöstä, niin siis tämä muutos on ollut ihan älytön, niin kuin, just niin kuin älyttömän iso, niin kuin Jenni sanokin.
Aikaisemmin se valta oli puoluetoimistolla ja sitten se oli myös siellä niinku puolueen niinku piirijärjestöissä. Et siellä tuli näitä karvahattulähetystöjä Helsinkiin tapaamaan niinku puoluesihteeriä ja puheenjohtajaa ja kerrottiin, miten asiat pitää hoitaa ja puoluetoimisto kuunteli sitä. Ja siellä tehtiin niinku ohjelmatyö, tapahtui siellä piireissä ja puoluetoimistossa. Nyt se on muuttunut, eikä se tapahdu eduskunnassa joo, mutta se tapahtuu itse asiassa mitä suurimmassa määrin myös niin kuin tavallaan ministeriöissä. Että se tapahtuu, hallituspuolueet hyödyntää sitä avustaja-armaadaansa ja se tekee sitä ohjelmatyötä että osin myös tämän virkakoneistovoimin niin kuin ministeriöissä ja hallituksessa. Ja sitten taas oppositiolle tämä on aika huono tilanne, koska heillä on sitten vain joku eduskunnan tietopalvelu, josta voi koettaa veivata jotain lukuja ulos. Mutta se, kyllä se valta on siirtynyt ohjelmatyössä, vaikutusvalta on siirtynyt täysin pois puoluetoimistoilta. Mutta eikö tässä ole myös samaan aikaan sitten vielä tämä hallitusohjelmien painoarvon muuttuminen? Että siitähän on tullut tietynlainen, niin kuin, että hitsataan yhteen näiden hallitusneuvotteluissa olevien puolueiden paperit, tai siinähän voidaan hyvin paljon joustaa niistä. Mä en tiedä, onko sellaista tutkimusta ylipäätänsä tehty, missä siis vertailtaisiin sitä, että kuinka paljon puolueet luopuu omista tavallaan puolueohjelmissa olevista periaatteista, jotta he pääsevät hallitukseen, jossa kuitenkin se tehdään niin kuin tyhjästä siinä neuvottelun aikana se ohjelma. On, ja sitten myöskään sen hallitusohjelman niin kuin ulkopuolelta ei juuri mitään nouse sitten hallituksen päätettäväksi, ja varmaan niin kuin viimeisimpiä isoja esimerkkejä itse sote-uudistus, eli paras hankehan tuli. Niin kun se tuli hallitusohjelman ulkopuolelta, se oli vaan Hannes Manninen, ilmoitti, että nyt voisi tämmöistä ruveta duunaamaan. Kyllähän näissä hallitusohjelmissa siinä, siis tässä varmaan viimeisen parinkymmenen vuoden aikana tapahtunut ihan valtava muutos siinä, että kuinka yksityiskohtaisia ja laajoja niistä tänä päivänä, niin kun se on aikamoinen nivaska, jossa niin kun hyvin, hyvin tarkkaankin määritellään sitä, että missä raameissa tätä yhteistyötä nyt tehdään. Ja varmasti osa eikä ihan pieni osa siitä on juuri tämä, minkä Marko aikaisemmin mainitsi, että jos kaksi pääpuoluetta saivat yli 50%, niin se oli helpompi tehdä. Jos kahdella hallituksen pääpuolueella oli eduskunnan enemmistö takanaan, se oli helpompi tehdä semmoinen viiden sivun periaatteellinen niin kuin laaja jonkunlainen kehys, jonka sisällä, koska tiedettiin, että yhdessähän se sitten väännetään, mutta nyt kun puolueiden, siellä on niin kuin monta puoluetta, kellään ne enemmistöt on niukkoja, niin sitä yritetään sitten hitsata siihen hallitusohjelmaan, josta sitten pidetään kiinni niin kuin viimeiseen asti, vaikka se välillä tuntuu vähän. Ja Sipilän hallitushan yritti vähän veivata taas aikakonetta taaksepäin, että nekin suppeamman hallitusohjelman kuin aikaisemmat, se oli niin kuin sivumäärässä aika pieni, sitten ne leikkasi avustajien määrää vissiin kolmannekseen ja koitettiin vähän palata siihen kasarimeininkeihin ja huonostihan sille hallitukselle sitten kävi. Kyllä, mutta täytyy sanoa tällainen anekdootti omasta työelämästä vaan, että kyllä mulla on työpöydällä tallennettuna aina kulloisenkin hallituksen hallitusohjelma liitteineen, koska aina kun joku ministeri suunsa avaa, jos se tulee joku uusi ehdotus, niin hetkinen, onko tämä hallitusohjelmassa? Tällainen hallitusohjelma poliisina toimiminen, se on tätä politiikan toimittajan arkea. Hei, Veikko, sä itse avasit henkilövetosuutta, niin haluatko sä vähän avata sitä, että miten tämä kehitys on sitten näkyy sen niin kuin puolueiden tavallaan sisällä, kun lasetaan ehdokkaita, niin pitääkö siellä tavallaan saada, sen lisäksi tulee ehdokaslistat täyteen, niin myös sitten niin kuin kaikki mahdollisilla ominaisuuksilla varustetut ihmiset sinne, vai mihin tämä on johtanut? No tässä on niin kuin, ehkä me voidaan lähestyä sitä niin, että puolueilla on aika erilaiset niin kuin resurssit käytössä riippuen vaalista. Että jos me katsotaan kuntavaaleja, niin silloin esimerkiksi puolue joutuu tyytymään niin kuin hyvin rajalliseen määrään. Ehdokkaita, joiden laatu on myös. Ei enää listan lopussa välttämättä ole enää kovin suuri, mutta ne haluaa kuitenkin saada listat täyteen. Et siinä on aina se motiivi, että aina kannattaa laittaa listat täyteen, ja että me voidaan niin kuin katsoa sitä kokonaiskuvaa, että miten puolueet nimittää näitä listoja. Me tiedetään, että vaihtuvuus on noin, listojen välillä on silleen 2/3 on aina uusia ehdokkaita niin kuin vaalista toiseen. Et listoissa on aika paljon vaihtuvuutta, mikä sitten kertoisi siitä, että puolueilla on tällainen tahtotila, että ne haluaa optimoida ne listat sopiviksi jokaisen niin kuin
mediasykliin ja mikä on näiden vaalien teema nyt tulossa, niin otetaan sellaisia ehdokkaita sinne listalle, jotka on osaajia. Mutta sitten siinä on just, että puolueilla on nämä omat halut, että niillä on tämä niinku kysyntä, mutta sitten on se just se tarjonta, että minkälaisia ehdokkaita on saatavilla. Kyllä mä uskon, että niinku puolueet ylipäätänsä ne haluaa saada silleen, että no, maantieteellisesti lista olisi tasapuolinen, että sulla on jokaisesta kunnasta on ehdokkaita, jos mietitään eduskuntavaaleja. Sitten sä haluat, että sulla on eri ikäryhmistä ehdokkaita, mielellään myös vähän eri koulutustaustaa. Ja sitten niin kun sä haluat saada myös sit näitä niin kun isoja nimiä, jotka on mediasta tuttuja, on julkisuuden henkilöitä. Ja niin kun sit ehkä vielä yhtenä asiana se, että myös niin kun halutaan sellaisia henkilöjä, jotka näissä vaalikoneissa erityisesti sit sijoittuisi vaikka jonkun toisen puolueen apajille ja pystyisi tuoda sit niitä ääniä sieltä toisista puolueista. Et on niin kun verkot vesillä käytännössä vähän laajemmalla alueella, eikä pelkästään niihin oman puolueen äänestäjiin.